Okei, sunnuntai olisi peimari edessä ja vastustajalla on hiukan vaikeat ehkä tällä kaudella. Ainoastaan 6 pelistä tehnyt 4 maalia. Nyt hommasivat sinne sullekin tutun pelaaja Nico Gomez Ramos. Kyllä. Viime kaudella tuttu pelikaveri. Niin monen kaveri se on hei puolustaa. Sä oot ainakin treeneissä pelannut häntä vastaan. Niin mitä on odotettavissa? No, hyvä pallon kanssa. En mikään turhan nopea, mutta kikkaa löytyy jos jonkinmoista ja tykkää haastaa yksin, mutta siihen se sitten ehkä vähän niinku kaatuukin, että aika huonosti niinku syöttää. En tiedä, onko muuttunut sen jälkeen, kun lähti palloerosta, mutta uskon, että hyvä pelaa edelleenkin. Ja hei, me ollaan taas päästetty sarjas vähiten maaleja ja 7 ottelun pelanneista joukkueista, niin ja puolustuslinja. Siinä Bab, Arvela, Suuts ja Toivonen, niin oli jonkun aikaa nyt kasassa, niin mitä sä oot itse tyytyväinen teidän linjan työskentelyyn? Kyllä se on toiminut. Et ei vastustajalla montaa vetoa ollut missään pelissä oikeastaan. Ihan hyvin ollaan pystytty pitämään hyökkää taisoissa ja kommunikaatio toimii. Mitä sä sanoisit teidän vahvuudeksi, jos otetaan täällä kolmosen tasolle, niin ainakin tälle amatöörisilmään niin aika jalkaavia olette kaikki, jaksatte juosta ja kovaa. Kyllä mä uskon, että meillä on ehkä kolmosesta nopeimmat puolustajat. Toivon on nopea, Pappi juoksee ihan älyttömin määrin. Sitten Suutsi on nopea, itsekin on pidä itteni nopeana, niin mun mielestä silloin ollaan pärjätty aika hyvin. Ja te olette nyt sitten Suutsin kanssa tämän kauden pelannut aika tiivisti tuossa nämä viimeiset pelit toppari kaksikkoon, niin miten Suutsin kanssa on tuo yhteispeli toiminut? No, hyvin. Koko ajan paranee ja rupeaa vielä enemmän niin kuin, tuntemaan Suutsiakin. Siinä se on niin kuin, toppari parina ja sitten ihmisenäkin. Niin oikein hyvin menee. Mites odotuksia peimari-matsiin? Sä et ole tainnut peimari vastaan kohdatakaan, että palloerot kohtaisi 2018 ja sitten tässä olla 2016 joskus Suomen kupissa, mutta onko sun millaisia mielikuvia, onko joukkueen sisällä jo käsitelty vastustaja? Ei ole vielä tänään varmasti ja huomenna enemmän sitten käsitellään, mutta uskon, että on hyvä vastustaja, varsinkin kotona heillä peli, niin uskon, että hyvä matsi tulee. Täytyy tehdä paljon hommia, että saadaan voitto taas. Hyvä, kiitoksia. Sunnuntaina kolmosen yksi kovimmista kotijoukkueista. Ihan varmaan faktaa mulla joo, mutta taisi peimari aika pitkään, että eivät hirveästi kotona hävinneet. Tällä kaudella Oulandi tei tosiaan sieltä voito. Joel Grasso, minkälaista peliä sä odotat sunnuntaina? Kyllä se varmasti tulee olemaan vaikea peli, että hyvin organisoitu vastustaja, joka kotiyleisössä edes varmasti niin kuin ihan elementissä, että se Sauon kenttä on hieno niin kuin olosuhde ja siellä on aina äänekkäät fanit, niin varmasti niin kuin ei se helppo peli tule meille ole missään nimessä. Ja peimari on luottanut jo jonkun aikaa tällaiseen portugalilaiseen osaamiseen. Siellä on ollut, nyt on portugalilainen valmentaja ja siellä on ollut portugalilaisia pelaajia. Nyt löytyy muun muassa Kassari on portugalilainen, niin näkyykö sun mielestä jotenkin tämmöinen etelä-eurooppalainen tatsi siinä heidän pelaamisessa? No kyllä se näkyy ja kuuluukin varmasti. Että siis hyvin organisoitu joukkue, niin kuin mä jo sanoinkin, ja on niin kuin laadukkaita pelaajia. Se on hienoa, että ne on saanut niin kuin niitä oman kyläpoikia myös niin kuin kasvatettu niin kuin siihen heidän putkeensa. Ja siinä on edustusjoukkueessa monta, ketä on aloittanut ihan sieltä niin kuin aladivareista silloin, kun se seuraa perustettu. Et siinä on mittari, että varmasti on hyvää työt tehty. Jo edellinen portugalilainen valmentaja Diogo Nobre ja nyt tämä nykyinen. Joo, muun muassa tuosta kun mainitsit näistä aladivareista, niin siellä on seuralegenda Niko Salmi, jos on aloittanut sieltä, ollut vitosesti asti ilmeisesti mukana ja peimarin kävikin kakkosessa. Hei, peimarin toi otteluohjelma on ollut vähän erikoinen. Et he on käytännössä pelannut 4 matsia nyt vieraissa ja sitten 2 kotiottelua vaan. Ehkä jopa sen joukkue saattaa vielä loppukaudella olla, mikä tulee takaisin kärkikahinoin, kun pelaa noin kotipelit pois alta. Joo, ihan varmasti. Ja nyt just niin kuin tässä lähiviikkoina on tullut pelaajiakin sisään, että on tullut Niko, ketä oli viime vuonna meillä täällä ja varmaan voi olla, että on tulos muitakin, niin varmasti parantaa vielä paljon. Ei siitä ole epäilystäkään. Mites toi TPK-matsi? Tapana on ollut aina muutama sana käyttää myös edelliseen peliin. Siitä nyt tuntuu, että olisiko pidempi aika, kun pelattiin viime viikon perjantaina, mutta
mitäs toi TPK-matsi on käsitelty? Mitä hyvää siinä olisi pelissä? No, tietenkin tulos. Et hieno 2-0 voitto kotona, eikä ollut todellakaan mikään huono vastusta. Et he teki meille tiettyjä hankalia, tai vaikeutti meidän pelaamista jonkun verran siinä peliaikana ja pystyi prässäämään meitä. Sai muutamia riistojakin. Oli ihan niin kuin aktiivinen joukkue. Et ei missään nimessä tullut tänne vaan puolustamaan, vaan tuotti hankaluuksia meille myös omilla hyökkäyksillään. Entäs missä tilanteessa me nyt lähdetään sitten sunnuntaiottelu, eli tässä on pidemmän aikaa ollut jo, armeijan pojilla on mennyt vähän ristiin nämä lomat ja maalivahti kaksikko on ollut pois. Saadaanko me mitään helpotuksia sairastuvalta? No, Maja Puro nyt on tullut takas pelikuntoon, että poissa olijoita varmasti on noi molemmat maalivahdit, Miko ja Hemppa ja sitten armeijan pojat eli Virtasen Arttu ja Silvennoisen Toppe. Et ihan hyvä tilanne muuten. Ja Pitsyä spesiaalista debytoinut Sulo Ketola on ollut ainakin harjoituksissa mukaan, että mahdollista hänetkin nähdään sunnuntaina. Se on mahdollista. Hyvä, kiitoksia. Yes.